No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontuloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tämä videoaiheena on, että ei ole mikään kiimakausi menossa ja enkä oo joutu, että mä vaan olen sattunut olemaan nämä se oikea tyypin, joka haluu olla mun kanssa, eikä ja se on nainen. Kiusaajat ei vielä usko. Mä arvasin, että ne edelle usko. Ne väittää edelle, että mä oon homo ja jenne. Vaikka mä en oikeesti oo homo. Mä oon hetero. Et, en tiedä miksi ne edelle väittää. Nää kiusaajat. Kiitos ne kiusaajat, että nää jonnet on alkanut huutelemaan kaupungilla, tai jotkut kiusaajat on alkanut huutelemaan minulle joutunimeä, vaikka mä en oo joutu. Et, se on vaan jonttu. Et, koittakaa jo ymmärtää se. Olen kyllästynyt noihin joutunimeen, niin en tykkää enää siitä sen takia, että ja mun eki se on ihan ärsyttävä nimi, et en tiedä miksi jonnet sanoi, että mulla on muka kiimakausi. Kyllä mä saan naisia katsella, jos haluan. Et kun olen hetero, niin ja ei mua enää tarvii naisia katsella, koska mulla on jo sellainen. Joo. Ei se välttämättä tuu ikinä YouTube-videolle, mutta se on nähdä, mutta joo. Se oli sitten moro.